Sairaan nopee. Sairaan nopee. Sairaan. Mitä? Ei pitäisi enää koskaan säikähtää noin. Minnekään mä oon pettänyt mennä? No. Voi Eika, voi sua oikeesti. Mua niin säälii. Mä oon pahoillani sun puolesta. Ai, joo, sori. Joo, älä itke. Mä ymmärrän sua. Joo, no moikka. Voi Sani Parka. Toivottavasti se kestää. Onkohan Jammo hereillä? Jammo! Voi ei, äiti tulee äkkiä piiloon. No, näin nukkuu. Hyvä yötä, rakas. Menin tekemään aamupalan. Muuten kun herättää, herätkö puuroa? Taisi tarkoittaa juu. Tässä kulta. Ole hyvä. Ja nyt itse syömään. Olipa hyvä. Terve nyt. Jatkuu seuraavassa jaksossa. Huom, tää oli vaan lyhyt elokuva.